Mutta ainoa, mikä on sitten se murheen kryyni, joka tämän aamun niin kuin, melkein pilaa. Se, että kun tämä ryökäne, kun se tästä putos ja sitten se pamahtaa näin. Ja täältä lähtee vedet tulemaan paineella, kun se mossahtaa tohon niin kuin pöydälle, niin kyllä semmonen mossahallus kävi ja kyllä semmonen veden täältä kun lähtee vedet tuleen täältä näin, kun täältä kansi lähtee tästä helkattiin. Sehän lähtee ensimmäisenä ihan, kun Viita suhi toi kansi tosta ja sitten kun ne vedet täältä lähtee, niin ne tulee paineella ne vedet täältä ja arvaakko mihin ne tulee. No päälle tietenkin. Ja mä seison siinä, kun mä katon, kun mä nostan sen sieltä ja sitten lipsahtaa. Oi, ja kun se lipsahtaa ja mihinkä ne tulee. No päälle tietenkin. Näin. Mutta ei siitä sen enempää. Katsotaan.